Olen Pekka Salomäki, 43-vuotias pystykorvaharrastaja Lapualta. Ja tässä on minun laumani 6-vuotias Suomen pystykorvanarttu Hakojen Kiiru, käyttövalio, ja hänen kaksi upeaa tytärtään Milla ja Marja, upeita lintukoiria hekin jo. Suomen pystykorva on liittynyt Suomen kansan historiaan jo vuosisatoja. Tämä koirerotu on seurannut Suomen kansaa koko sen historian ajan pihavahtina ja metsästyskoirana. Siksi se on myös Suomen kansalliskoira. Tästä syystä Suomen pystykorvalla metsästämiselle ollaan hakemassa Unescon maailman suojelukohteen arvoa. Esimerkiksi Maltalla haukalla metsästys on jo Unescon alainen suojelukohde. Se on täysin rinnastettavissa heidän ja meidän kulttuurinsa metsästysmuoto. Olen 42-vuotias Mikko Hölsö Ylistarosta. Tässä oikealla puolella on minun tyttäreni Henriikka, 12-vuotias, ja vasemmalla puolella Severi, 14-vuotias. Täällä on meidän ensimmäinen Suomen pystykorva, 8,5-vuotias kaksoisvalio Lalvalinnun Juku. Ja okay. Tässä sitten on Henriikalla sylissä tulevaisuuden lupaus, 4-kuukautinen jahtitaikan Jetsu. Olen Henriikka, 12 vuotta. Harrastan näiden meidän koiremme kanssa metsästystä ja riistanhoitoa. Minulla on myös karhumerkki ja voin myös isän kanssa metsästää karhuja. Mä oon Severi Hölsö, 14 vuotta. Minulla on myös karhumerkki. Varmasti tulemme tänä syksynä harrastamaan hirven metsästystä ja myös karhun. Näin syksyllä haukutamme lintuja koirilla ja samalla sivutuotteena keräämme sieniä ja marjoja metsästä. Jetsu on mun yksi parhaista kavereista. Se on aika sellainen, että se on päivällä se tykkää leikkiä ja illemmalla se tykkää vielä enemmän leikkiä. Ja sen kanssa käydään paljon juoksentelemassa ja se tykkää käydä lenkillä. Suomen pystykoira on erittäin perheystävällinen koira, mutta samalla vastaavasti erittäin hyvä riistanhoidon apuväline linnunmetsästyksen ohella. Lalvalinnun Jukun kanssa ollaan harrastettu ensin linnunmetsästystä, lintukoetoimintaa ja sitten jatkettu vielä metsästyskautta pienpetopyynnillä. Pienpetopyynti alkaa syksyllä supikoiran metsästyksellä. Tähän mennessä supikoiria ollaan saatu Jukun kanssa yhteistyössä noin 150. Talven tullen supikoiran metsästys muuttuu näärän metsästykseksi ja onnistuneen tulevan lumitalven ansiosta varmaan 100 näärän tavoite tulee saavutettua. Pienpetopyynnin ansiosta olemme todennäköisesti säästäneet tuhansien metsäkanalintujen munat kautta poikaset. Monella ihmisellä on kuva, että Suomen pystykorvametsästäjä ja omistaja on sellainen lintujen suurmetsästäjä, mutta itse näen enemmän, että koiramies on enemmän sellainen lintujen suojelija. Hän näkee ja nauttii sitä tilanteesta, kun koira löytää linnun ja haukkuu sitä puuhun. Ja se on yleensä se tyydytys, mikä riittää. Ei aina tarvitse laukausta sitä asetta. Meidän perheessä liikutaan luonnossa paljon ja ehkä sitä kautta niin pystykoira on ollut omiaan perheen jäseneksi ja sitä kautta lapsetkin ovat innostuneet koiraharrastuksesta ja myös pystykoirvan kanssa metsässä liikkumisesta. Suosittelen Suomen pystykoirvaa rotuna kaikille Suomen kansalaisille. Koira on erittäin sopeutuvainen sekä erittäin monipuolinen harrastuskaveri. Metsästyskausi elokuusta huhtikuun loppuun koiralla pystyy harrastamaan ympäri metsästyskauden.